ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin piispa? No, hän asuttaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Tässä, otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Pyrstötähti siis tulee. Ei se aina äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi keltaan. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Pyrstötähti! Se on tähti. Se syöksyy tyhjän ja pimeän. Kuuntelen heitä. Tässä, otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Pyrstötähti siis tulee. Ei se ihan äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi keltaan. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdistä! Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjän ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radalla, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Tähdestä! Olen kuullut kerrottavan siitä. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjän ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan, vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osuuko sen osuu? Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin piispa? No, hän asuttaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Maistuu hyvältä. Pyrstötähti siis tulee. No ei. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Olen kuullut kerrottavan siitä. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjän ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan, vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osuu, kyllä osuu. Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin piispa? No, hän asuttaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Tässä. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi telttaan. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Olen kuullut kerrottavan siitä. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjän ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radalla, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan, vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Osuu, kehen osuu. Lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Olen kuullut. Se on tähti, jolla on
pitkä paikka tänne. Minäkin olen kuullut huhuttavan pyrstötähdestä. Olen kuullut kerrottavansa. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjen ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan. Vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osu, kehen osuu. Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin Piisaminen? No, hän asustaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Tässä, otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Maistui hyvältä. Pyrstötähti siis tulee. No ei se ihan äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi telttaani avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan. Vaikka... Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osu, kehen osuu. Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin Piisaminen? No, hän asustaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä. Tässä. Otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Maistui hyvälle. Pyrstötähti siis tulee. No ei se ihan äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi telttaan. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Jolla on pitkä leimuava pyrstävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan. Vaikka tänne. Mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osu, kehen osuu. Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin Piisaminen? No, hän asustaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Tässä, otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Maistui hyvältä. Pyrstötähti siis tulee. No ei se ihan äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi telttaani. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Ottamaan selkoa katastrofista. Minäkin olen kuullut puhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Olen kuullut kerrottavan siitä. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjen ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisin tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan,